Mutta mukava, kun olette päässeet paikalle. Tosiaan Google Vids osa Geminiä ja miten se voi auttaa videon tuotannossa sitten. Mutta ensin, että mikä se nyt on? Siis se on oikeastaan kaksi asiaa. Eli se on tämmöinen tekoälyavusteinen videon luontityökalu, mutta se toimii myöskin ihan perinteisenä sitten tämmöisenä videoeditorina, jolla voi nauhoittaa ihan siis omaa kuvaa läppärin kameralla tai sitten myöskin ottaa niin kuin tämmöistä screenin nauhoitusta, eli näyttönauhoituksia, jos tekee vaikka jotain tukivideoita tai jotain muuta, ja sitten niitä voi editoida siellä helposti. Eli se toimii myöskin niin kuin pelkkänä videoeditorina, jos sellaista kaipaa. Ja mistä se sitten löytyy, niin se löytyy niin kuin aina nämä Googlen palvelut, se on se palvelun nimi.google.com, esimerkiksi gemini.google.com tai docs.google.com tai sheets.google.com, niin Vids on samanlainen. Se löytyy sieltä verkkoselaimelle, kun kirjoittaa tuollaisen osoitteen. Mutta se löytyy myöskin Vohvelivalikosta tuossa, jos Vohvelivalikko on tuntematon käsite, niin seuraavalla slaidilla näkyy sitten kuva siitä. Ja sitten mikä tässä Vidsissä on erittäin kivaa ja mukavaa ja hyödyllistä, niin on se, että se on Google-dokumentti, eli kun tämmöisen videota lähtee tekemään ja editoimaan, niin se tallentaa sen oletusarvoisesti sinne oman Driven juureen, ja sitä voi jakaa, ja sitä voi jakaa muille, ja sitä voi kommentoida niin kuin mitä tahansa Google-dokumenttia, siitä tulee versiointi, eli se on sillä lailla niin kuin täysverinen dokumentti, eikä mikään niin kuin videotiedosto, joka vaatii jotain erikoistyökaluja. Ja se on iso asia, kun tehdään sitten tämmöisessä niin kuin yhteistyössä. Sehän on tämä Googlen vahvuus muutenkin, tämmöinen kollaboraatio tai yhdessä tekeminen. No sitten miksi sitä sitten käyttäisi? No, tämä maailma tuntuu menevän tämmöisiin 15 sekunnin videoihin muutenkin, ja tutkitusti markkinoinnissa esimerkiksi videomainonta on varsin niin kuin tehokasta. Sillä voi sitten luoda erilaisia niin kuin viestejä, ja se, mitä tämä tuo ehkä sitten sellaiseen, että jos ei ole paljon tehnyt tai työkseen tee videoita, niin saa sillä lailla ammattimaisen näköistä videota suhteellisen helposti. Toki ei täysin vaivattomasti, koska tämä on, aina on niin kuin omat omervenkkinsä siinä, mutta siis huomattavan nopea ja paljon tehostaa sitten videoita, ja varsinkaan jos ei ole aikaisemmin tehnyt, niin sitten se helpottaa sitä ja antaa niin kuin valmiita rakenteita ja malleja sitten siihen videon tekemiseen, niin saa niin kuin parempaa jälkeä sitten. Noin. No täältä sitten tosiaan se näkyy niin kuin missä tahansa, että jos on vaikka Google Docsia käyttämässä, niin tuolta valikosta, mistä nyt voi vaihtaa sitten toiseen Sheetsiin, niin pystyy vaihtamaan myöskin Vidsiin, että sitä kautta myöskin pääsee. Ja sitten tämä Vohvelivalikko on toi 3x3 piste tuolla oikeassa yläkulmassa aina siellä selaimessa, niin sieltä löytyy sitten kaikki nämä Googlen palvelut, mitä on niin kuin käytössä itse kullakin, niin se on tämän Vohvelivalikon määritelmä, tai sieltä se löytyy. No sitten hyvä tietää, ennen kuin mennään tuohon, niin tämä Vids on nyt sillä lailla, että se tukee niin kuin täysiverisesti vain englantia. Eli siitä on pari juttua tuossa, kun näytän kohta, että missä se sitten tulee vastaan. Mutta ehkä tämä ensimmäinen asia on, että jos ne haluaa ne kaikki ominaisuudet käyttöön, niin pitää se koko Google-tiliin, eli sieltä account.google.comista käydä vaihtamassa se kieli englanniksi. Ja sitten tämä on tietenkin harmittava rajoite näin Suomessa meille suomenkielisille, mutta se ei kuitenkaan estä käyttämästä ja hyötymästä niistä tekoälyominaisuuksista, koska vaatii vähän sitten enemmän vaivaa, eli käytännössä niin kuin käännöstöitä. Ja sitten ihan kaikkea ei pysty sitä, mitä se englanniksi pystyisi tekemään, mutta palataan siihenkin tuosta demon puolella nopeasti. Mutta sitten kun katsotaan vähän pienellä brändillä, tuossa tein tuollaisen, että miten luodaan ammattimainen video noin niin kuin ylipäänsä, että vähän
päästään jyvälle siitä, että missä se sitten se VITS oikeasti auttaa, niin siis no, tavoitteen määrittelyssähän se ei varsinaisesti auta. Toki voi Geminiä käyttää sitten ideoimaan erilaisia niin kuin videoita eri tarkoituksiin tai mikä olisi hyvä, mutta siis tavoite pitää kuitenkin niin kuin itse määritellä. Mutta sitten tämä skriptin, eli sen käsikirjoituksen luominen ja sen videon rakenteen luominen, niin itse olen tehnyt jonkun verran kuitenkin videoita, niin se on niin kuin tosi iso osa sitä hyvän videon luomista. Että jos se skripti on hyvä, se rakenne on hyvä, niin se on helppo toteuttaa ja sitten tulee niin kuin, se on helpompi jälkikäteen sitten editoida se video. Ja se on niin kuin se, mihin menee niin kuin normaalisti kaikista eniten aikaa, on se tavallaan se editointivaihe, ja siihen menee huomattavasti paljon enemmän aikaa, jos se alkuperäinen niin kuin rakenne, millä se on nauhoitettu, tai vaikka pätkissäkin olisi nauhoitettu, niin siihen kuluu tosi paljon aikaa. Sitten visuaalinen suunnittelu, jos ei nyt koe sydämeltään olevansa niin mukavaa kuin se onkin ja luovaa, niin sitten ei aina ehkä ole itsekään tämmöisenä insinööritaustalla niin mikään sillä lailla niin kuin graafinen mestari, niin on kiva, että siellä on niin kuin valmiita malleja, joista voi lähteä tuunaamaan semmoiseksi oman näköiseksi. Ja sitten tähän tekniseen toteutukseen myöskin, no kamera tietenkin tarvitaan jossakin muodossa, mutta läppärin kamera riittää ihan hyvin. Se, mitä se ei tuo tietenkään se VITS siihen, niin on sitten niin kuin, kun tekee nauhoituksia ja kuuntelee niitä jälkikäteen, niin sitten pitää olla semmoinen paikka, että se akustiikka on sopiva ja näin poispäin. Ja sitten voi tietenkin käyttää lisäkameroita, jos haluaa, mutta varsin hyvin pärjää kyllä sitten ihan vaikka läppärikameralla tänä päivänä. Ne on kuitenkin aika korkealaatuisia. Mutta tosiaan tuo äänenlaatu ja se paikka, missä se nauhoitus tehdään, taustat ja tällaiset, niin ne on sitten sellaisia, mitä se tekoäly ei niin kuin toistaiseksi. Toki siellä sitten niissä rakenteilla niitä videoitakin voi, niin kuin puhutaan kroppaamisesta, eli voi kutistaa sitä, että se tausta ei niin kuin tule, tai voi neliönmallisesta kuvasta voi tehdä ympyrämallisen ja leikata sitä taustaa pois ja sillä lailla, eli siellä editointivaiheessa sitten jonkun verran. Ja sitten tuo editointi ja viimeistely, niin siellä on siis ihan hyvät työkalut siihen videon editointiin, leikkaamiseen, pilkkomiseen, lisää elementtien tuomiseen, kuvien ja grafiikan tuomiseen siihen videon päälle, niin varsin helppokäyttöinen. Mutta noissa asioissa se voi olla, ja se on niin kuin, siirrytään nyt sitten saman tien tuohon demoon pitemmittä puheitta, niin sitten ehkä avautuu, että miten se sitten auttaa. Joo. Eli nyt näkyy tämä VITSin aloitusruutu. Ja niin kuin todettu, niin täällä sitten näkyy, tämä on niin kuin mikä tahansa dokumentti Googlella, eli täältä voisi mennä sitten muihinkin. Ja tästä sitten lähdetään vaan tekemään uutta videota. Hetken aikaa näyttää miettivän. Ja nyt tosiaan minulla on englanninkielinen Google-tili ja myöskin sitten se tässä vaiheessa viimeistään nyt varmaan kannattaa sanoa, että tämä vaatii sitten vähintään sen Google Workspace Business Standard-lisenssin, että tämän saa käyttöön. Siinä starterissa tätä ei ole. Ja nyt on erilaisia vaihtoehtoja täällä vasemmalla sitten näkyy, eli voi lähteä tämmöisellä promptilla. Sitten täällä voi lähteä näistä erilaisista templateista. Näitä täällä on jonkinkin verran, mistä voi sitten lähteä rakentamaan sitä omaa videota. Tai sitten niin kuin sanoin, niin jos ei nyt halua mitään sellaista valmista tai muuta, mutta haluaa vaikka nauhoittaa vaikka jotain tukivideota varten tätä omaa näyttöönsä tai muuta, niin täältä voi sitten lähteä nauhoittamaan, jos haluaa. Ja täällä tosiaan voi nauhoittaa vain omaa kuvaansa, tai sitten voi nauhoittaa kameraa, eli omaa kuvaa ja näyttöä yhtä aikaa, tai pelkkää näyttöä, tai sitten niin kuin voi nauhoittaa pelkkää ääntä. Eli pystyy sitten monenlaista tekemään, jos haluaa. Ja mennään vielä tuonne alkuun. Ja sitten
voi myöskin ladata sitten valmiin videon tai jo nauhoitetun videon, jos haluaa sitten editoida jotain videota. Mutta lähdetään nyt sitten tuosta esimerkistä liikkeelle tuosta tekoälyominaisuudesta ja siitä rakenteen helpottumisesta, niin nyt kuten todettu, niin tämä ymmärtää vain englantia, ja jos sattuu nyt olemaan sitten englanninkielisiä dokumentteja, niin niitä voi sitten laittaa tähän niin kuin pohjalle, ja mä nyt otin esimerkiksi tähän ehkä jollakin lailla aiheeseenkin sopivaksi tämän EUn AI-asetuksen, joka on käynyt lataamassa tuolta EU-sivuilta. Se on semmoinen 144-sivuinen dokumentti ja semmoista kapulakieltä, mutta otetaan tässä nyt esimerkiksi sitten näitä nähdään. Eli tässä sitten voi antaa jälleen kerran, prompti on tärkeä, mikä on se kohdeyleisö, eli mikä se tavoite on, mitä paremmin se voi kuvata, niin sen parempi siitä rakenteesta sitten tulee. Eli viimeksi tai jossain kohti taidettiin puhua, että hyvässä promptissa on se rooli ja sitten se konteksti ja mitä sen pitää tehdä ja sitten se rakenne, että minkälaista. Eli täällä voi sitten sanoa, että minkälaista sävyä siihen halutaan ja sitä voi myöhemminkin säätää, että onko se niin kuin tämmöistä tuttavallista vai kovin muodollista, onko se lyhyt, pitkä ja näin poispäin. Mutta tämä on nyt sitten ihan live-demona mennään, eli se lähtee rakentamaan nyt sitten ja tämän verran sillä kesti nyt sen 144 sivun lukemiseen ja sitten se ehdottaa tällaisia kohtauksia, niin kuin elokuvissa puhutaan, pääsee vähän tämmöisen ohjaajan tuoliin, eli se nyt sitten ehdottaa, että minkälainen tämä rakenne tässä voisi olla, ja näitä voi lisätä tai poistaa, muuttaa näitä nimiä, ja nyt tietenkin, jos sitten jos tekee suomenkielistä, niin sitten tässä vaiheessa ehkä hyvä käydä kääntämässä nämä suomeksi. Ja sitten valitaan se joku template, joka siltä sitten haluttaisiin, missä muodossa sitä haluttaisiin esitellä, mikä näistä nyt sitten on. Ja tässä näkyy nyt sitten alhaalla näkyy näitä erilaisia näkymiä tässä näin, ja sitten voidaan lähteä luomaan sitä draftivideota niin sanotusti tähän näin. Ja sitten se hetken siinä pyörittää ja pohtii sitä. Ja nyt täällä näkyy sitten nämä skriptit, eli se on tehnyt tästä tämän rakenteen tänne, näiden luomansa tai sen kohtausten, mitä se äsken tuossa ehdotti, niin ne on sitten pilkottu tänne tämmöisiksi valmiiksi pohjakuviksi. Ja nyt sitten täällä näkyy tämä teksti, ja nyt tässä vaiheessa sitten joutuu itse ehkä tekemään sitten sen päätöksen, että lähteekö näitä kääntämään englanniksi tai suomeksi vai mitä tekee, ja samoin sitten tietenkin täällä, nyt jos me oltaisiin käännetty ne rakenteet, niin nämä olisi tullut valmiiksi suomeksi, mutta sitten voi myöskin tässä vaiheessa sitten, eli tämä on vähän niin kuin Google Slides tavallaan tämä pohja, paitsi että täällä on sitten näitä videoelementtejä, eli nyt on kaksi vaihtoehtoa, jos tämä olisi englannin kielellä tai toisinpäin, että sitten kun se jonain kauniina päivänä tukee suomen kieltä, niin täältä voitaisiin tähän kohtaukseen sitten tai tähän kohtaan luoda sitten täältä sitten täältä tämä ääni myöskin tulisi tekoälyn tuottamana. Ja voidaan nyt valita sitten vaikka tähän alkuun, niin lähdetään tästä rakentamaan, niin sitten nähdään, että sitten voi valita täältä vielä, että minkälainen tämä on tämä tyyli. Tässä on muutama erilainen tyyli, millä voi valita sen äänen tuotannon. Voi esikuunnella. Ja sitten tuosta sitten laitetaan se siihen aikajanalle. Toinen vaihtoehto, mikä tässä näkyy, niin on sitten nauhoittaa myöskin, että voi sitten, niin kuin,
ja tullaan tähän suomen kieleen sitten, niin tähän voi myöskin suomen kielellä sitten itse nauhoittaa oman puheensa tähän, ja se tulee tähän ruutuun, mikä tässä on näytetty, ja tätä ruudun kokoa ja muotoa sitten voi muokata sen mukaan, kun haluaa. Ja tässä on myöskin semmoinen ominaisuus, että se tuo tämmöinen telepromptiksi sanotaan, eli se nyt kun, jos tämä olisi vaikka sitten suomenkieleksi kääntänyt, niin nyt kun teen sitä nauhoitusta, niin sitä nauhoitusta helpottaakseen, niin se tuo tähän nyt sitten sen skriptatun tekstin, eli voi niin käytännössä katsoa kameraa ja kuitenkin niin kuin lukea tästä sitten yhtä aikaa. Eli tämä on varsin hyvä ominaisuus, jos olette ikinä kokeillut videoita tehdä ja tiettyä skriptiä noudattaa, niin tätä voi sitten tehdä. Tämä helpottaa niin kuin merkittävästi sitä, niin kuin sitten jos tekee itse ne puheet siihen. Ja niin kuin tuolla aikaisemmin todettiin tuossa nauhoituksessa, niin sitten voi toki vain tehdä pelkän äänen sitten, mutta sitten tavallaan niin kuin se video ehkä efektit jää tästä niin kuin pois. Ja täältä voi sitten editoida näitä voi poistaa näitä kohtauksia täältä, jos haluaa tuplata, niitä voi jakaa. Täällä on niin kuin kaikki tämmöiset videoeditorin ominaisuudet olemassa. Ja tuosta voi sitten aina kokeilla, että miltä se kuulostaa. Nyt niin kuin normaalisti sitten videoeditorissa niin haetaan se ensimmäinen kohta sinne sitten, että missä tämä mennään tänne alkuun, että miltä tämä Welcome to our quick summary of the EU's AI Act, a significant regulatory framework for artificial intelligence. Eli se sitten lähtee pyörittämään. Täällä on tämmöistä niin kuin, kuvitusvideota ja sitten tietenkin sitten nämä puheosuudet, jos joku puhuu, niin sitten ne voi niin kuin itse nauhoittaa, mutta tuolta kuvitusvideota, niin se tuo sitten automaattisesti ja sitähän nyt ei tarvitse sitten sen enempää lähteä kääntämään. Mutta täältä tosiaan sitten voidaan poistaa, jos todetaan, että ei tämä nyt ollutkaan hyvä kohtaus, niin tämän voi sitten yksinkertaisesti täältä vaan poistaa ja lyhentää näitä. Nämä äänituotannot tai muut, niin nämä pitää sitten tehdä, niin kuin tässä näkyy, tuo tänne tämän ääniraidan tänne vasempaan alakulmaan, ja nyt sitten täytyy sen verran tehdä tässä töitä, että sitten tämä, jos haluaa sen pitää tuon kuvan kanssa niin kuin synkassa tai sen tietyn kohtauksen kanssa samassa synkronissa, niin sitten pitää katsoa, että ne on linjassa keskenään, ettei sieltä tule toisen näköistä tekstiä sitten jo valmiiksi. Niin kuin ruvet tulemaan ja sitten teksti on, tai puhe on sitten jotain vielä niin kuin edelliseen kohtaukseen liittyvää, jolloin sitten se vähän sekoittaa sitä katsojaa. Mutta näin tätä voi tehdä ja tosiaan tähän voitaisiin sitten niin kuin laittaa sitten oma nauhoitus ja sitten editoida sitäkin tässä ja tosiaan tuoda sitten. Ja täällä on paljon erilaisia työkaluja sitten, niin kuin, jotka suurin osa on ehkä jollakin lailla tuttuja Google Slidesin puolella, jos on sellaisia tehnyt. Niin täällä löytyy sitten näitä kuvituskuvia ja toki täältä sitten saa niin kuin tekoälyn luomaa kuvitusta tähän myöskin mukaan. Että nämä on tavallaan tällaisia, niin kuin voisi ajatella ehkä enemmän tämmöisellä niin kuin videopresentaationa, niin kuin tämä formaatti, mutta se riippuu nyt sitten ihan siitä, että kuinka paljon tuossa ympäristöä ja muuta haluaa sitten niin kuin tuoda ja kuinka monipuolisesti sitä haluaa tehdä. Mutta siis ehdoton apu on siis se, että se tuo sen rakenteen valmiina. Tuossa voidaan katsoa sitten tuosta aikaisemmin päivällä tein tästä samasta aiheesta sitten tämmöisen, johon laitoin sekä niin kuin omaa. In this 2-minute video, we'll explore the EU's groundbreaking AI Act. The EU's AI Act is a landmark piece of legislation aimed at regulating the development, deployment, and use of artificial intelligence. It addresses critical issues and all rights. Ja sitten laitoin omaa kuvaa sinne myöskin. Asetus perustuu riskipohjaiseen lähestymistapaan, jossa tekoälyjärjestelmät luokitellaan 4 eri riskitasoon. Ei hyväksyttävä riski, suuri riski, rajoitettu riski ja minimaalinen riski. Tämä nyt oli tämmöinen esimerkki tästä, että mitä sillä voi tehdä, mutta siis tosiaan niin kuin sanoin, niin tämä on ihan läppärikameralla
otettu kuvavalaistuskin on vähän sen mukainen, eli nämä tällaiset kuvaamiseen ja ääneen liittyvät, niin kuin se akustiikka ja sitten valaistus tuohon kuvaamiseen liittyen, niin ne pitää se paikka vaan miettiä, että missä se kuvitus tai niin kuin ne on kohdillaan sillä lailla, että saa sitten sellaista jälkeen kuin haluaa. Ja eli näissä asioissa se voi auttaa, se VIDS, ja sitten ennen kuin mennään ihan tuohon loppuun, niin on sitten nämä meidän loput webinaarit ja ne jo paikallaolijoista, jotka yritti viikko sitten olla paikalla. Isot pahoittelut vielä kerran siitä, että se meni meillä puihin, mutta olemme nyt järjestäneet sen sitten 3.4. kello 14 Notebook LM Plussa ja miten tekoäly voi käyttää yhdessä niin kuin omien tietojen hyödyntämisessä. Ja sitten ensi viikolla meillä on tästä Drive-tiedostojen luokittelusta ja hallinnasta tekoälyllä ja sitten meidän oma esimerkki siitä, missä me ollaan 30 000 Drive-tiedostoa sitten luokiteltu tekoälyn avulla. Mutta muutama sana vielä tuosta rajoituksista, eli se pystyy tekemään 10 minuutin videon maksimissaan, eli ei ihan mitään elokuvaa ei pysty tekemään tällä tavalla. Se on tämänhetkinen rajoite ainakin ja varmaan jonkun aikaa tulee olemaankin, ja sitten sinne pystyy lataamaan videon, jonka maksimipituus on 30 minuuttia. Eikö niin, Toni? Joo. Eli jos omia videoita haluaa editoida siellä, niin ne voi olla enintään 30 minuutin kestoisia, eli sen pitempiä sinne ei nyt toistaiseksi mahdu. Joo, meillä on tässä... Joo, tuohon vaan vielä sitten on myös koko rajoitus, eli jos lataatte omia videoita, niin se on tällä hetkellä 200 megaa se videon pituus, eli jos koitatte lataa vaikka 10 gigan videota, niin sitten se herjaa, että ei onnistu. Joo. Mutta meillä on nyt hyvin aikaa kysymyksille, jos on jotain kysyttävää tästä. Tämä on tämmöinen pikapuolinen ihan kaikkia, ja niin kuin tarkoitus onkin vaan niin kuin, johdattaa näihin ominaisuuksiin ja sitten että ihmiset pääsee alkuun sillä, että mihin kaikkeen tätä voi käyttää, mutta tosiaan tuossa rakenteen luomisessa niin sitä voi käyttää, vaikkakaan se ei tuo vielä sitä suomen kieltä ihan täydellisesti. Ja se on niin kuin iso apu. Jos on kysymyksiä, niin kysykää vaan, voit chatissa kysyä tai sitten rohkeasti mikki pois päältä ja niin vastataan mielellään näihin kysymyksiin. Joo, mä voin tässä samalla sen verran sanoa, että jos mietitte, että millä laitteilla näitä voi sitten tehdä, eli tällä hetkellä, ja esimerkiksi jos kännykällä haluaisitte luoda videoita tällä Vitsillä, niin tällä hetkellä tämä Vits tukee sitten vain tietokoneella videoiden luomista, eli siihen ei ole niin kuin mobiiliapista semmoista versiota, että voisi kännykässä niin kuin luoda näitä videoita, mutta nyt voi kyllä katsoa mobiililaitteilla, mutta toistaiseksi sitten vain tietokoneella, jos haluaa luoda näitä. Ja tuolla kysyttiin, että saako se voice-overin kaikille kohtauksille kerralla, niin valitettavasti ei saa, eikä se myöskään se toinen, mitä itse kaipaan siinä vielä, siis kun tämä maailma nyt ei vieläkään ole täydellinen sitä odotellessa, niin toinen mikä on, että sitten se laittaisi ne äänipätkät, se ei edes niitä laita niin kuin koodalle, että se tosiaan kun se tekee sen voice-overin, eli generoi sen puheen siihen, niin se puheen pituus audion pituus voi olla siis eri kuin tavallaan sen kuvaelementin pituus. Eli ne pitää sitten vielä säätää kohdilleen, että semmoista säätämistä siinä on kaikesta tekoälyllisyydestään huolimatta. Sitten joku kysyy, että ollaanko verrattu OpenAI Soraan. No, ei olla. Ei ole
varsinaisesti niin kuin meidän ehkä Scopeissa sillä lailla, kun me Google-partnerina ollaan. No toki pitää seurata, mitä kilpailijat tekee, mutta ei olla OpenAI:n soraan verrattu. Varmasti on sitten, ja onhan niitä muitakin sitten ihan videoiden luontiin varten ja niin kuin kokonaisten, niin kuin, miten mä sanoisin, vielä niin kuin, että nythän tämä ei vielä luo sitä niin kuin videokuvaa, niin kuin, samalla lailla kuin kuvia voidaan luoda, niin ei tässäkään pystytä niin kuin videokuvaa luomaan. Siellä on niitä valmiita videoelementtejä, niin kuin kuvituselementtejä videon muodossa, mutta ei tässäkään niin kuin sitä varsinaista videokuvaa, ja sellaisiakin tekoälyjä on olemassa. Tämä on ehkä tämmöinen, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin itse näen tämän tämmöisenä, tämmöisenä niin kuin videopresentaation ehkä tekemisenä, mutta toki siis niin kuin näen siis paljon potentiaalia siis siinä, että esimerkiksi videomainoksia voi tehdä, jos markkinoi esimerkiksi netissä, niin pystyy siihen tuomaan sitten erilaista sisäistä kommunikaatiota. No esimerkithän, mitä tuolla on, ja templateit, mitä siellä näkyy, niin siellä on kaikki näistä niin kuin uuden työntekijän esittäytymistä ja tämän tyyppistä asiaa tai jonkun kuivahkon strategialinjauksen esittämistä tai mitä tahansa, että on se parempi kuin slaidilta pelkästään lukea sitten. Siihen saa ainakin sitten sen oman kuvan mukaan. Aikaisemmin olen itse käyttänyt ihan tämmöistä maksullista palvelua, jossa tehtiin videoita, niin kuin tavallaan videoviestejä esimerkiksi myynnissä sitten, ja ne oli aika arvokkaita, että jos siihen vertaa esimerkiksi nyt niin kuin kustannuksia sitten, että nyt kun tämä tulee tämän Google Workspacein, olkoon vaan, että Google nosti nyt näitä hintoja tässä juuri oikeastaan tätä viime viikon lopussa, niin sen muutaman euron per käyttäjä, niin kyllä niistä kuitenkin niistä aikaisemmin on saanut maksaa niin kuin muutaman tonnin vuodessa, jos on se tällaista halunnut tehdä. Et siinä mielessä se kyllä on niin kuin varsin kustannustehokas tapa. Ja nyt kun se on osa tätä Google Workspace, ja niin kuin sanoin jossain aikaisemmassa webinaarissa, niin on ehdottomasti sitä mieltä, että kaikkien pitää opetella käyttämään tekoälyä, että muuten tippuu niin kuin kärryiltä. Ainakin työelämässä ruvetaan vaatimaan kaikilta niin kuin tätäkin osaamista, ettei tämä maailma tästä niin kuin helpotu. Mutta kyllähän se paljon apua tuo sitten näihin ja varsinkin jos on pienyrittäjä tai yrittäjä tai pk-yrityksessä, missä resurssit on aika niin kuin vähäiset, niin kuitenkin saa niin kuin hyvää laatua, koska kyllä sitten loppupeleissä aina kaikissa viestinnässä se viesti itsessään on se ratkaiseva, mutta että tavallaan sitten, että saa niin kuin pitää kuitenkin olla semmoinen riittävän hyvä jälki ja niin kuin, ettei se nyt ole ihan liian rouheeta, mutta sitten ei sen tarvinnut olla ihan niin kuin pimpan päälle mitään sitten tämmöistä elokuvatuotannon tasoakaan yleensä ne viestit ja mainokset, kun niitä muutenkaan katsotaan kuin muutama sekunti. Että tällä saa kyllä hyvin sitä elävöitettyä sitä omaa viestiä siellä sitten markkinassa tai sisäisesti, mikä se tarkoitus ikinä onkaan. Tuohon OpenAI soraa vielä niin ei myöskään ihan hirvittävästi ehkä ollut kaistaa itsellä myönnettäköön tutustua kaikkiin mahdollisiin. Tässäkin nimittäin on tässä Google-maailmassa sitten, kun me tehdään sitä niin päätyöksemme, niin paitsi tämä tekoälypuoli, niin kaikki muukin, mitä siellä tapahtuu, ja yritetään sitä tuoda sitten esille, että meidän asiakkaat siitä niin kuin osaisi hyötyä niistä ominaisuuksista ja ottaa niitä käyttöön, niin siinäkin on niin kuin päivittäin tapahtuu jotain, ja tämä AI-puoli menee kyllä tosi kovaa eteenpäin, että tässä tulee koko ajan uusia ominaisuuksia, että tänäänkin löysin sieltä sitten 3.4. olevassa webinaarissa, kun se Notebook LM, niin sinnekin oli tullut uusia ominaisuuksia esimerkiksi, että tekee kaiken näköisiä uusia juttuja siellä sitten, että joka päivä joutuu niin kuin opiskelemaan, että mitäs uutta tässä on. Miten se onnistuu liittää sitten nettisivuille?
No siis siitä, että downloadataan MP4, että sitten se voi ladata sitten YouTubeen tai minne sitten lataakaan, mistä se on niin kuin sitten jaettavissa eteenpäin. Että se on ihan standardiformaatti sitten, minkä siitä saa tulostettua niin sanotusti. Ja niin kuin sanoin, niin se myöskin versioi sen, että sitten jos jotain niin kuin menee pieleen, niin voi palata tai haluukin palata johonkin aiempaan versioon, niin sekin onnistuu, mikä on mun mielestä tosi hienoa. Yhdessäkään videoeditorissa, mitä itse olen käyttänyt, niin ei toistaiseksi ole ollut sellaista ominaisuutta. Niin kuin kaikki muutkin Google-dokumentit, että siellä versiointi toimii. Mutta ihan tuohon kysymykseen, niin tosiaan niin se ladataan sieltä sitten, otetaan niin sanotusti ulos sieltä vitsistä. Ja eiköhän tuossa joku päivä tuu, tämä nyt on puhtaasti allekirjoittaneen arvailua, mutta eiköhän siinä joku päivä sitten tuu joku suora YouTube-latauslinkki. En pitäisi ollenkaan, niin kuin, tai ihmettelisin, jos sellaista ei jonain päivänä tulisi, mutta se on kuitenkin sama puljua, niin luulisin, että he sen tekevät. Mutta meillä on aika täynnä, jos ei muita kysymyksiä, niin kiitän osallistumisesta. Toivottavasti tästä oli taas hyötyä. Jatkamme ensi viikolla. Silloin on sitten tämä meidän case ja miten näitä Drive-tiedostoja on sitten tekoälyn avulla luokiteltu. Ja toivottavasti nähdään siellä. Moi moi!